Joo, no tästä tuli kuolema kyllä. No. Mikäköhän sieltä suoraan naamaan? En tiedä, mut se onneksi mun ohi. Siellä on taas se mun paskamainen helikopteri jossa. Hei! Se tappoi molemmat, missä toi helikopteri? No ei tappanut, kun siellä on. Millä mä son saa tapettua sitten? Hei! Ai sä et kuollu vielä. No niin, siellä on se. Juu, semmonen tämä on aivan mahtava. Sä kestät, joo. Tää saattaa olla aika hankala kohta kaiken puolin. Pyörii tossa. Naa, sieltä tuut sieltä, no niin. Kuolepas nyt. Ai jaa, sä kestät vähän. Joo. Olisiko granaatteja jossain? Joo, sieveät läpi siitä noin. Tää on vaan harmittava tilanne nyt. Joo, älä tuu siihen. Ei se voi selkää ampua kumminkin. Okei, ihan hyvin realistisesti tehty toikin. Mulla on yksi panos vielä tässä meidän miulissa, niin käytetään se. Ai. Hei, mikä ase tuli? Jaa, no sain tuhottu silläkin. Ja siinä olisi ollut Mian panoksia. Miulin panoksia siis. Ai paska. No, minkäs teet? Siellä sattuu mun tykkikin ja tietysti enpä huomannut sitäkään. Kaikki tämmöiset jutut huomaa jälkikäteen ja ai että mikä sieltä löytyikään. Oliko se kenties armori? Täydet vestit, 100%. Aikun teki kutaa nannaa ja erittäin hyvää löllyä. Pitäskö toi hajottaa tämä tästä? Ai siinä on crackia, voi vitsi kun huomata sitä. Ai siinä on jotain, tää hajottaa ilmeisesti. Vedetäs tohon, että ihan kaidet vai. Noni, eiks voi tuhotu? Arvata suuriks. Ai se... Just. Okei. Ammut se vaikka sitä. Noin. Nopesti otetaan uusiksi tämä ja kerätään kaikki kamat pois. Ammutaas toi tosta. Jos se tuhoutuis vaikka. Noin. Turhaa kulutin taas panoksia siihen, niin mitä turhaa mennä sitten kuluttamaan niitä Mulen panoksia, koska jos on, hemmetin lentäviä tyyppejä tulee lisää, niin on paljon helpompaa. Ja lisää velociraptoreita, jotka haluaa syödä meidän pään, mutta ei tänään. Kato, haluat haistella vähän ilmaa siitä, sori. Kuoliks se ees? Kuolihan se. Thank God, ai! Etsä se, mitä me tääkään mehän? Läks pää irti ja mulla tuli semmoset vahingot taas, että alta pois. Ärsyttävää, kun on noin tehokkaasti noin tehoa noitten paskamaiset panokset. Ja siellä tulee Mian panoksia. Ja miksi mä kutsun sit Miaks? En mä tiedä. Se on nyt Mia. Ois kuollu. Oh shit. Vaihto vielä clusterbombiksi senkin vielä. Se siitä vielä puuttui. Paras ottaakki. Pää irti tommosilta saatanan pedofiileilta. Vähän panoksi. Did.
Frozen Fiskermannen. Dude. Ja vieläkin syvemmälle näitten beissiä. Kiva avara kohta. Varmaan tapahtuu jotain samanlaista kuin äsken se pommitus oli siellä. Pienen matkan päässä. Ja täällä kuuluu hienosti jotain sirpitystä. Talitinkistejä. Mikäs se oli? Okei, siellä on vähän porukkaa. Älä tuu siihen, älä perhana tuu siihen! Niin, mitä sä ammut oikein? Ai se nyt tappaa kanmeni. Homo! Oi! Pärmärä. Mielelläni, koska olet semmonen valittaja. Tää jatkuva räiskiminen ärsyttää minua erittäin suuresti. Se ottaa päähän ja vituttaa. Mä yritän tappaa noita, just. No loppuhan se saatanan. Räiskiminen. Juman kautta, että otti päähän tommonen. Jos tosta nopeasti mennään, ehkä me selvitään. Jaa, vähän tuli kutiakin naama. Ainakin hyvät oltavat niillä on täällä. Kaupoi tyylisessä mestoon. Saanko näistä jotain? Saa! Hyvin arvattu. Katsotaan kaikki muutkin. Otetaan vähän kuvia omista taseista taas, noin. Muistuttaa ihan Counter-Strikein militia. Kiersin ympyrää. Ai että. Noniin! No niin, mistä teit tuli pikkusen siinä? Noo, pieni yllätys vaan. I can take it. Vähän liian lähellä on, no niin, uusiks vaan. Ai, kun sattuu pahasti. Otetaan tää valmiiksi ja ihan vaan vedetään kumoo tuolla. Mitä turhaa niitä panoksia säästelemään? Vielä ei ollut yhtään mitään, niin mennään tästä ulos ja vaihdetaan se miuli, jos jotenkin vaihdat sen. Noin. Ja sit jos niitä tulee tänne, niin no niin. Aiot on vähän enemmän. Jaa. I'm hit. Neljä luotia, noin. Jopas läks pää hienosti. Siellä sanoo, että underground. No täällä on kyllä semmoiset bunkkerit, poterot kaivettu, että melkein menee paremmaks kuin intis, mut ei ihan. Mä kaivoin sentään paremman kuin työ. Ja taas erittäin iso aula, jossa on seivas. Pistäis tähän stop.